Lähes 5 vuosikymmenen ajan Marjorie Roux oli André Rieu'n nousun kuuluisuuteen näkymätön moottori. Hänen vaimonsa, kirjailijansa, managerinsa ja kiihkein suojelijansa. Yhdessä he valloittivat klassisen maailman, mutta nyt hän jättää hyvästit. Andreen terveydentilan traagisen käänteen jälkeen kaikki muuttui. Loiston takana jotakin rikkoutui, ja Andren juhliessa 75-vuotista taivaltaan maailman kanssa Marjorie kävelee hiljaa pois. Mitä tapahtui naiselle, joka piti kaiken koossa? Kaikki alkoi purkautua vuonna 2012. Maailmanlaajuisen kuuluisuutensa huipulla niin kutsuttu valssien kuningas André Rieu ei suunnitellut hidastavansa vauhtia. Hän täytti areenoita Johann Strauss-orkesterinsa kanssa, lenteli mantereelta toiselle ja jonglöörasi konserttien TV-ohjelmien ja kansainvälisten mediaesiintymisten kanssa epäröimättä. Vuosikymmenten ajan hän vaikutti koskemattomalta. Ei sairaspäivät, viivästykset, ei edes aikaerorasitus saaneet häntä pysymään alhaalla, mutta heinäkuussa 2010 jokin särösi. Lomalla Belgiassa vaimonsa Marjorien kanssa André heräsi kello 3 aamuyöllä ja maailma hänen ympärillään pyöri. Ei kuvaannollisesti, vaan kirjaimellisesti. Katto vääntyi, seinät kallistuivat. Hänestä tuntui kuin lattia olisi pudonnut hänen altaan. Hän oli hiestä märkä ja pahoinvointi valtasi hänet, eikä hän kestänyt seistä. Aluksi hän unohti sen, ehkä se oli vain uupumusta. Hän oli ponnistellut kovasti ahtaen studioäänitykset, espanjan kielen oppitunnit ja viime hetken kiertuevalmistelut yhteen viikkoon. Hän jopa uskoi, että onnellisena ja tuottelijana pysyminen voisi pitää sairaudet loitolla, mutta tämä ei ollut asia, jonka yli hän pystyisi hymyilemään. Aamun mennessä huimaus ei ollut kadonnut. Sen sijaan se paheni. Lääkärit diagnosoivat hänellä vestibulaarisen neuriitin virusinfektion, joka iskee sisäkorvaan ja häiritsee vestibulaarihermon toimintaa. Se on tasapainosta vastaava hermo. Kun se tulehtuu, aivot vastaanottavat hämmentäviä signaaleja, mikä aiheuttaa äärimmäistä huimausta, hämmennystä ja matkapahoinvointia. Andrelle se oli järkyttävä kokemus. Hän ei kärsinyt vain lievästä huimauksesta. Hän ei pystynyt kävelemään suorassa linjassa. Hän ei pystynyt harjoittelemaan. Hän ei pystynyt edes pitämään viuluaan kädessään tuntematta, että huone kallistuisi. Ja tässä kohtaa tilanne paheni. Hänellä oli konsertti varattuna seuraavalle viikolle Amsterdamissa. Ei mikään pieni esitys. Loppuun myyty show, jota odotti 60 fania. Mutta tällä kertaa ei tapahtunut ihmeellistä paluuta. Hänen lääkärinsä sanoi, että ainoa hoito oli lepo. Ja silloin kaikki alkoi mennä pieleen. Ei vain Andrella, vaan myös Marjorien kohdalla. Marjorie Roux ei ole vain hänen vaimonsa. Hän on hiljainen voima kaiken hänen tekemisensä takana. Ammatiltaan kieltenopettaja ja itsekin säveltäjä, ja hän on ollut naimisissa Andren kanssa vuodesta 1975. Se on yli 4 vuosikymmenen kumppanuus, ei vain romanttista, vaan luovaa, logistista ja emotionaalista. André kiertää maailmaa ja Marjorie hoitaa Imperiumin liiketoimintaa. Hän kirjoittaa, hän johtaa, hän suojelee hänen aikaansa ja energiansa, mutta vuonna 2010 tähän ei ollut liiketoimintasuunnitelmaa. André joutui perumaan Australian kiertueensa. Sitten hän perui myös esiintymisensä Isossa Britanniassa. Nämä eivät olleet pieniä paikallisia keikkoja. Nämä olivat suuria stadion tapahtumia, joihin liittyi satoja työpaikkoja. Valomiehiä, orkesterin jäseniä, näyttämöjärjestäjiä, kuljetustiimejä. Yhteensä 120 ihmisen palkka oli hänen varassaan. Hänen kuukausittaiset yleiskulunsa yli 825 puntaa jopa ennen henkilökohtaisten tulojen laskemista. Joten kun hän sairastui, kyseessä ei ollut vain henkilökohtainen kriisi. Kyseessä oli täysimittainen taloudellinen myrsky, ja Marjorie oli tilanteen herra. Heidän 1400-luvulla rakennetusta Maastrichtin linnastaan, josta André oli haaveillut lapsesta asti, Marjorie piti asiat koossa. Hän piti yrityksen pinnalla. Hän hoiti viestinnän. Ja mikä tärkeintä, hän varmisti, että André keskittyi paranemiseen silloinkin, kun tämä halusi selvitä sairaudesta, koska hän todella yritti. Hän jatkoi ponnisteluja, pyysi lääkkeitä, yritti kävellä, yritti harjoitella, mutta mikään ei toiminut. Hänen kehonsa kieltäytyi. Marjorie muistutti häntä. Tämä ei ollut voimakoe, vaan selviytymisen koe. Ironista tässä on se, että André oli vuosia uskonut olevansa immuuni loppuunpalamiselle. Hän oli niin vakuuttunut siitä, että hänen mielensä pystyisi hallitsemaan hänen kehoaan, että pelkkä positiivisuus voisi suojella häntä romahdukselta. Mutta jopa intohimoisimmalla esiintyjällä on rajansa, ja tällä kertaa hän osui omiin rajoihinsa. 3 kuukauteen putkeen hän ei pystynyt kiertueelle. Hän tuskin pääsi sängystä ylös. Hän tunsi häpeää aivan kuin olisi pettänyt kaikki.
Hänellä ei ollut edes energiaa leikkiä lastenlastensa kanssa. Yhdessä vaiheessa hän vertasi jatkuvaa hikoiluaan vaihdevuosiin. Hän vitsaili siitä. Mutta totuus oli selvä. Tämä ei ollut vain korvavirus. Se oli herätys. Lääkärit suorittivat testejä. Hän kävi aivokuvauksessa kasvaimen poissulkemiseksi. Kuvaukset olivat selkeät, mutta toipuminen oli silti rankkaa. Ei ollut pillereitä tai ihmehoitoja, vain tasapainoharjoittelua, fysioterapiaa ja sarjatylsiä, mutta välttämättömiä harjoituksia. Yhdellä jalalla seisominen, kahdeksikkojen piirtäminen, jaloilla silmien liikuttelu puolelta toiselle, ylös ja alas. Joka päivä 3 kertaa päivässä puolen tunnin ajan. Hitaasti ja tuskallisesti se toimi. Mutta vaikka Andre alkoi toipua fyysisesti, henkinen taakka ei hellittänyt. Pelko uusiutumisesta leijui kaiken yllä. Vestibulaarisen neuriitin uusiutumisprosentti on noin 5% ja stressi on yksi suurimmista laukaisevista tekijöistä. Niinpä Andren täytyi miettiä kaikkea uudelleen. Ei vain aikatauluaan, vaan koko elämäänsä. Ja siinä kohtaa Marjorie astui taas kuvaan. Hän auttoi häntä laatimaan 2 listaa. Toisella listalla oli kaikki, mitä hän rakasti työssään. Musiikin soittaminen, konserttien tekeminen, albumien äänittäminen. Se toinen. Kaikki, mikä kulutti hänet loppuun. Kokoukset, liikeneuvottelut, puhetilaisuudet, lehdistötilaisuudet, toiminnan pyörittäminen. Toinen lista oli paljon pidempi, joten yhdessä he karsivat sen. He tyhjensivät hänen kalenterinsa. He muuttivat hänen prioriteettejaan. He päättivät, että tästä lähtien hän keskittyisi vain musiikkiin ja antaisi Marjorien suojella häntä muulta. Päätös ei koskenut pelkästään työmäärää. Kyse oli selviytymisestä. Andre saattoi vaikuttaa voittamattomalta lavalla, mutta Marjorie tiesi paremmin. Hän näki hänet heikoimmillaan hikoilemassa kuumeessa tasapainoa, hapuilemassa tuntien olonsa noloksi jo kävellessään vessaan. Ja hän seisoi hänen rinnallaan, varmistaen, ettei maailma koskaan nähnyt, kuinka lähellä hänen rikkomistaan oli. Heidän kumppanuutensa ei koskaan ollut pröystäilyä. Marjorie esiintyy harvoin hänen kanssaan konserteissa tai julkisissa esiintymisissä. Itse asiassa hän sanoi kerran, ettei halunnut tulla määritellyksi olemalla Andre Rieusin vaimo. Hänellä on oma identiteettinsä, oma työnsä, oma mielensä, mutta tällaisina hetkinä näkee kulissien takana olevan voiman. Yhdessä he kasvattivat 2 poikaa. Nykyään heillä on 5 lastenlasta ja asuvat samassa linnassa, jossa Andre aikoinaan poikana otti pianotunteja. Ja kaiken kuuluisuuden, kaaoksen, musiikin ja valokeilojen keskellä Marjorie on pitänyt toisen jalkansa maassa jopa silloin, kun maailma alkoi pyöriä. Vuoteen 2013 mennessä Andre oli takaisin lavalla. Hän toipui nopeammin kuin lääkärit ennustivat. Silmäharjoitukset, terapia ja elämäntapamuutokset auttoivat vakauttamaan hänen tilansa, mutta pelko ei koskaan täysin kadonnut, ja Marjorien kohdalla rooli muuttui. Hän ei enää tukenut vain kiertueella olevaa muusikkoa. Hän katseli rakastamansa miehen kohtaavan rajansa ja teki kaikkensa suojellakseen tätä joutumasta samaan murtumispisteeseen uudelleen. Joten kun fanit näkevät Andren tänään hymyilevän, valssaavan ja johtavan 60 jäsenistä orkesteria, he eivät aina tiedä, mitä tuon unelman ylläpitäminen maksoi. Eivätkä he todellakaan näe naista, joka auttoi pitämään palaset koossa, kun kaikki alkoi hajota. Mutta Marjorie näkee, koska se oli vasta alkua. Ja vuonna 2017 Andre kohtasi herätyksen. Sellainen, joka pakotti hänet tarkastelemaan entistä syvällisemmin terveyttään, valintojaan ja sitä, mikä todella merkitsi eniten. Tällä kertaa paine ei tullut viruksesta tai perutusta kiertueesta, vaan sisältä. Toisen suuren terveysongelmansa jälkeen vain muutaman vuoden sisällä Andre tajusi, että jonkin oli muututtava pysyvästi. Keskeytymätön kiertue, 60-henkisen orkesterin johtaminen, tuotantologistiikan valvonta ja maailmanlaajuisen fanikunnan pitäminen tyytyväisenä, kaikki kasaantui nopeasti. Hänen kehonsa heilutti valkoista lippua, ja tällä kertaa hän kuunteli. Silloin hän toi vahvistuksia paikalle. Henkilökohtaisen valmentajan, uuden ruokavaliosuunnitelman ja tuoreen rutiinin, joka keskittyy voimaan, kestävyyteen ja kunnolliseen lepoon. Tämä ei ollut turhamaisuusliike, se oli selviytymistä. Hän alkoi treenata säännöllisesti, ei vain pysyäkseen orkesterinsa vaativan tahdin perässä, vaan varmistaakseen, ettei putoaisi lavalta. Kirjaimellisesti. Hänen valmentajansa sääti hänen aterioitaan, seurasi hänen liikkeitään ja auttoi häntä rakentamaan itsensä uudelleen sisältäpäin, ja tuloksia oli mahdotonta sivuuttaa. Hänestä tuntui paremmalta, hän nukkui syvemmin ja liikkui nopeammin, mutta se ei loppunut siihen. Myös hänen orkesterinsa johtajansa vuorosta inspiroituneena hyppäsi mukaan. Pian koko Johann Strauss. Orkesteri oli mukana.
Muusikot varasivat esiintymisaikoja, hotellien kuntosaleilla järjestivät zumba-tunteja ja jopa ilmoittautuivat maratoneille kiertueiden aikana. Tunnelma kulissien takana muuttui. Terveydestä tuli osa rutiinia, ei jälkihuomio. Ja jos mietit, miten yli 70-vuotias mies pysyy mukana useiden aikavyöhykkeiden yli kello 20 keskiyöhön kestävissä ohjelmissa 5 tai 6 päivää putkeen, niin näin se tapahtuu. Lepoa, kurinalaisuutta ja hänen esimerkkiään seuraavan tiimin tukea. Nykyään Andre pitää piirinsä tiukasti yhdessä. Hän kantaa perhekuvia viulukotelossaan. Hänen poikansa lähettävät hänelle tekstiviestillä kuvia hänen lastenlapsistaan ennen jokaista konserttia. Hän käyttää vihkisormustaan ketjussa, ei sormessaan, välttääkseen onnettomuuksia lavalla. Nämä eivät ole vain rituaaleja, ne ovat ankkureita. Kun kiität kaupunkien välillä ja vuodatat sydäntäsi lavan valojen alla, pienet muistutukset kodista voivat pitää sinut maadoittuneena. Ja kodista puheen ollen tuo Maastrichtin linna. Se on enemmän kuin vain menestyksen symboli. Siellä Marjorie odottaa seuraajan jokaista esitystä sivusta poissa kameroilta. Hänen ei tarvitse olla valokeilassa tehdäkseen vaikutuksen. Yli 40 vuoden ajan hän on muokannut jokaista liikettä kulissien takaa, kirjoittanut hänen elämäkertansa, auttanut häntä konserttien järjestämisessä, hoitanut logistiikkaa ja pitänyt hänet keskittyneenä siihen, millä todella on merkitystä. Heidän suhteensa pyörii edelleen samalla energialla, joka toi heidät yhteen 70-luvulla. Hän oli kieltenopettaja Nimegenissä. Hän oli poika, jonka hän tapasi sisarensa Sinterklaas-juhlissa. Kun he tapasivat uudelleen vuosia myöhemmin, he eivät tuhlanneet aikaa. He rakastuivat nopeasti, mutta kaikki eivät olleet mukana. Andren vanhemmat eivät olleet varmoja, sopisiko Marjorie hänelle. Hänen kukkaisvoimansa oli ristiriidassa heidän tiukkojen odotustensa kanssa. Silti he jatkoivat eteenpäin. Molemmat tulivat kurinalaisista kodeista, molemmat oli kasvatettu tekemään kovasti töitä. Tästä intohimosta tuli kaiken heidän rakentamansa perusta. Vuoteen 1978 mennessä Andre oli liittynyt Limburgin sinfoniaorkesteriin ja soitti Gemma Serpentin Salon Groupissa. Samoihin aikoihin Marjorie sai tietää olevansa raskaana. He tasapainottelivat perheen opettamisen, musiikin ja vanhainkotien keikkojen etsimisen välillä. Sanoa, että asiat olivat kiireisiä, olisi vähättelyä, mutta he eivät lopettaneet. Marjorie auttoi kirjoittamaan puheenaiheita kappaleiden väliin. Hän järjesti esitteitä. Hän seisoi tapahtumien kojuissa kirjamessuilla. Yhdessä vaiheessa he soittivat ilmaisia konsertteja muutamalle 10 ihmiselle pienissä saleissa ja haaveilivat samalla teattereista ja maailmankiertueista. Kun läpimurto koitti vuoden 1994 albumin Strauss & Company ja viraalihitin The Second Waltz ansiosta, se ei ollut onnea. Kyse oli vuosien rakentamisesta tiili tiileltä. Kaikki ei kuitenkaan sujunut ongelmitta. Tuo vuoden 2008 Schönbrunnin palatsin kopio melkein ajoi heidät konkurssiin. Marjorie vietti unettomia öitä katsellessaan rahan virtaavan ulos nopeammin kuin sitä virtasi sisään. Mutta hän pysyi rauhallisena, harkitsevana ja varovaisena. Heidän poikansa Pierre liittyi lopulta mukaan toimintaan ja lisäsi liiketoimintaosaamista tasapainottaakseen Andreen taiteellista intohimoa. Vielä tänäkin päivänä hän pitää etäisyyttä kuuluisuuteen. Ei uusia kuvia, ei julkisia haastatteluja, ellei ole pakko. Hän matkustaa tyttönimellään ja välttää tunnistamista. Se ei ole ujoutta. Se on tarkoitus. Vaikka Andre tulee jokaisella kiertueella julkisemmaksi, Marjorie vetäytyy taaksepäin luoden tasapainon, joka antaa heille molemmille mahdollisuuden hengittää. Kotona Andren tahti on hidastunut. Hän valmistaa illallisen luomuruokia huolellisesti suunniteltuja. He viettävät hiljaista aikaa lempipaikassaan Orangeriessa. Andren itse suunnittelema sisäpuutarha on täynnä eksoottisia kasveja, värikkäitä perhosia ja toskanalaistyylisten seinämaalausten alla liiteleviä koikarppeja. Se on hänen pakopaikkansa kiertueiden kaaoksen jälkeen, ja siellä he rentoutuvat ennen seuraavaa suurta seikkailua. Mutta miten Andre rakensi niin pysäyttämättömän intohimon? Kuka opetti hänet panostamaan kaikkensa unelmansa puolesta, jopa silloin kun kertoimet olivat häntä vastaan? Vastaus juontaa juurensa yhteen mieheen, juutalaiseen apiukkoon, joka muovasi hänen ajattelutapaansa, ja kenties André Rieu'n menestyksen todellinen salaisuus. Edgar Kochman ei ollut kuuluisa. Hän ei seissyt lavalla eikä pitänyt kapulaa kädessään. Mutta hänen läsnäolonsa, eli jokaisessa Andren soittamassa nuotissa, Edgar oli holokaustista selviytynyt. Hänen isänsä pakeni Berliinistä vuonna 1932 ja suuntasi Maastrichtiin etsimään turvaa.
2 vuotta myöhemmin muu perhe seurasi perässä. Edgar piiloutui sodan aikana hollantilaisen tytön Nelly Amelien suojelemana. Hänestä tuli myöhemmin hänen vaimonsa ja Andreen anoppi. Nelly vaaransi kaiken. Hän liittyi hollantilaiseen vastarintaliikkeeseen ja auttoi juutalaisperheitä pysymään hengissä. Vuosia myöhemmin André sai kirjeen israelilaiselta perheeltä, jossa Nellyä kiitettiin heidän isoäitinsä hengen pelastamisesta. Tuo hetki jäi hänen mielensä, ei kaukaisena menneisyyden tarinana, vaan muistutuksena perinnöstä, johon avioliitto oli hänet sitonut. Ja sitten tuli Edgarin levykokoelma. Kun André meni naimisiin Marjorien kanssa vuonna 1975, hän ei saanut vain kumppania. Hän astui uuteen äänimaailmaan. Edgarin arvokkain omaisuus ei ollut raha tai muistoesineet. Se oli vinyylikokoelma, jossa oli yli 300 levyä. Tämä kokoelma tutustutti Andreen uuteen rytmiin, tuoreeseen kieleen ja täysin erilaiseen puoleen musiikista. Siihen asti André oli kasvanut klassisen musiikin jättiläisten Bachin, Beethovenin ja Brucknerin ympäröimänä. Mutta Edgarin levyt veivät hänet operetin 1920-luvun melodioiden ja kyllä Beatlesin ja Rolling Stonesin maailmaan. Tiukassa ja muodollisessa musiikkiperheessä kasvaneelle se oli kuin astuminen värien maailmaan ensimmäistä kertaa. André ei vain kuunnellut, hän omaksui sen. Tästä levykokoelmasta tuli Maastrichtin salonkiorkesterin ensimmäisten esiintymisten perusta. Se muovasi ohjelmistoa, se muovasi tunnelmaa, se jopa muovasi brändäystä. Energia, hauskuuden ja nostalgian sekoitus, kaikki kumpusi Edgarin mausta ja Marjorien varhaisesta vaikutuksesta. Edgarin vaikutus ei ollut tekninen, se oli tunteellinen. Hän opetti Andreen yhdistymään äänen taustalla olevaan sydämeen. Ja vuosikymmeniä myöhemmin tuo vaikutus on edelleen läsnä kirjaimellisesti. Lähes jokaisessa konsertissa André soittaa version ikonisesta klezmer-kappaleesta Hava Nagila. Hänen vuoden 2010 esityksensä on yksi katsotuimmista klassisen musiikin videoista verkossa, ja sillä on yli 14 miljoonaa katselukertaa YouTubessa. Se ei ole sattumaa. Se on kunnianosoitus Edgarille, historialle, niiden ihmisten sinnikkyydelle, jotka rakensivat jotain uutta sen jälkeen, kun kaikki vietiin heiltä. André kantaa edelleen tuota taakkaa ylpeydellä. Kun hän soittaa Israelissa, reaktio on sähköinen. Liput liehuvat, väkijoukot pauhaavat, ja hän vastaa paikallisilla kappaleilla, kuten Jerusalem of Gold, kietoen jokaisen kulttuurin osaksi maailman kiertuettaan. Hän on esiintynyt Tel Avivissa vuodesta 2018 lähtien, ja jokainen konsertti on tuntunut enemmänkin jälleen näkemiseltä kuin esitykseltä. Kulissien takana Edgarin tarina opastaa häntä edelleen. André tietää, mistä perhe on kotoisin. Hän tietää, kuinka lähellä kaikki oli loppuaan ennen kuin se alkoi, ja juuri siksi hän juhlistaa elämää musiikilla. Sanoma on yksinkertainen. Jatka tanssimista, jatka unelmointia, jatka! Jopa sulkutilan aikana, kun lavat olivat tyhjiä ja konsertit peruttiin, André pysyi liikkeessä. Hän leipoi kakkuja naapurustolleen. Hän kokosi materiaalia aiemmista esityksistä erityiseksi virtuaalikonsertiksi Magical Maastrichtiksi. Tuo tapahtuma striimaattiin 19. joulukuuta – 3. tammikuuta ja fanit ympäri maailmaa pääsivät kokemaan kotimaansa tunteet, energian ja nostalgian. Hän ei hidastanut vauhtia. Itse asiassa hän tuplasi vauhtinsa. Vuonna 2025 hän juhlii 75-vuotispäiväänsä maailmanlaajuisella elokuvatapahtumalla. Unelma jatkuu. Tämä ei ole vain kertausta hänen suurimmista hiteistään. Se on eturivin pääsylippu perintöön. New Yorkista Wieniin, Bahrainista Sydneyyn André kuratoi matkan suosikkiesiintymisiensä läpi maailmanlaajuisesti. Yksi kohokohdista laaja versio oopperan kummituksesta musiikista, Yön musiikki. Vielä yksi liikuttava duetto veljensä Robertin kanssa, kun he laulavat Pie Jesusta ja muistelevat lapsuuden muistojaan Maastrichtissa. Kappaleiden välissä André avautuu ja jakaa tarinoita, muistoja ja oppeja intohimon ja sinnikkyyden varaan rakennetusta elämästä. Ja sitten on vielä Emma. Vuodesta 2024 lähtien hän on kiertänyt maailmaa Andren ja Johann Strauss Orkesterin kanssa. Hän on vieraillut Meksikossa, Chilessä, Bahrainissa, Kolumbiassa ja muualla. Hänen läsnäolonsa lavalla viestii jostain tärkeästä. Andren tarina laajenee jatkuvasti. Hän ei aio hidastaa vauhtia. Hän tuo mukaan uusia ääniä, uusia kasvoja ja pitää perinnettä elossa yhteistyön kautta. Ja kun ajattelee kaiken mittakaavaa, sitä miten maastrichtilaisesta pojasta, jolla oli käytetty viulu, tuli yksi maailman myydyimmistä klassisen musiikin artisteista, alkaa hahmottaa kokonaiskuvaa. Mies, joka on kasvanut tiukan perinteen keskellä.
Nuori pari, joka raaputtaa yhteen konsertteja vanhainkodeissa. Unelma, jota ruokkivat vinyylilevyt ja sota-ajan selviytyminen. Ura, joka ulottuu mantereille, sukupolville ja genreille. Kaikki palautuu tuohon hiljaiseen vaikutteeseen. Se, joka ei koskaan seissyt valokeilassa, vaan piti huolen siitä, että se aina loistaa. Edgar Cockman muovasi musiikin sydäntä, ja Marjorie jatkoi sitä eteenpäin kutoen isänsä perinnön jokaiseen päätökseen, jokaiseen järjestelyyn, jokaiseen kiertueeseen. Joten kun Marjorie tänään astuu taaksepäin ja jättää hyvästit parasvaloille kiertuebusseille ja pitkille illoille kulissien takana, se ei johdu siitä, että hän olisi lopettanut. Se johtuu siitä, että hän on tehnyt oman osansa. Maailma näkee Andren, mutta hän rakensi perustan. Hän kantoi unelmaa, kun se oli vasta kipinän oksissa, ja nyt kun Andre soittaa loppuun myydyille yleisöille Sydneyssä, Wienissä ja Tel Avivissa, Marjorie seuraa hiljaisesta nurkasta, tietäen, että jokainen nuotti kantaa tarinaansa. Sodan runtelemasta Berliinistä 5 mantereen täpytäydelle stadionille tämä matka ei alkanut kuuluisuudella. Se alkoi rakkaudella, levyillä, sinnikkyydellä ja sellaisella tuella, joka ei koskaan pyydä kunniaa. Joten minne musiikki menee seuraavaksi, se on viimeinen kysymys. Ja Andren 75-vuotissyntymäpäivän jälkeen Emman noustessa urallaan ja orkesterin edelleen kiertäessä maailmaa vastaus on yksinkertainen: valssi jatkuu.